pojat meille. Kuutia! Haukkaa päälle nekeri pojat, ettei ruottalaiset meitä voita! Luuta se esiin! En luuta! Perkule! Luuta ja verta! Luuta ja verta! Hakakkaa ne jumalautaa! Perkule! Ei perkuule mennä! Hei, mitäs tuossa Sylviä on? En minä vaan tiedä. Oletko varma? Olen. En ole nähnyt häntä moneen kuukauden. Missä minun kyllä? Vielä loppu jaarittelu. Mua rahat odottaa. Sellii siitä kurjat!